Sokerikakun teko-ohje. Munat rikotaan ja mitataan esimerkiksi juomalasilla. Tavallisesti menee lasilliseen 4 munaa. Munat kaadetaan kulhoon ja vatkataan sen verran, että valkuainen ja keltuainen ovat hyvin sekaisin. Sokeri mitataan vajaasti yhtä paljon kuin munia, esimerkiksi juomalasilla. Lisätään munien joukkoon, seos vatkataan vaaleaksi ja kuohkeaksi, jonka jälkeen taikinaan lisätään jauhot vähitellen ja seosta varovasti käännetaan. Taikina kaadetaan voideltuun, korppujauhotettuun vuoheen. Paistetaan 190 asteen lämmössä. Paistoaika noin puoli tuntia. Sokerikakku on täytekakkujen pohjana maukkaampi kuin sienikakku, mutta siitä ei tule yhtä suurta. Sellaisenaan käytettäväksi on sokerikakku hyvä vain aivan tuoreena ja sitruunan kuorella tai vaniljalla maustettuna. Sokerikakku sopii erittäin hyvin täytekakkujen kakkupohjaksi.